Eiku... Hyvä. Hieno poika. Hieno poika. Hyvä. Tuutko säkin sisälle? Mennäänkö me sisälle? Hyvä. Hieno poika. Mennäänkö me verhoista läpi? Tuletko sä verhoista läpi? Kom, Mörri. Kom. Tuu tänne, tule. Kom. Tuu tänne, tule. Täällä on Namia. Täällä. Joo. Namia. Tule vaan, kyllä sä osaat tulla siitä. Hyvä. Joo, tule vaan. Tule vaan. Täältä tule. Hyvä. Hyvä. Joo, sieltä. Hyvä. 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 Ja sitten sinne. Sinne vaan. Hieno poika. Hieno poika. Tuossa sulle vielä lisää Namia on. Hyvä.